uuden nimipäivä onnittelu videon parissa ja näillä videolla me halutaan toivottaa onnea kaikille nimipäiväsankareille ja syntymäpäiväsankareille tai joillekin, joilla on jotain muita tärkeitä merkkipäiviä. Ja tosiaan aloitetaan äitien päivästä ja me halutaan toivottaa onnea kaikille äideille ja isoäideille. Ja silloin 10. päivänä, eli silloin äitien päivä on Aina. Sitten 11. päivänä Osmo. Sitten 12. päivänä Lotta. 13. päivänä Kukka. Flora. 14. päivä Tuula. 15. päivä Sofia. Sonja. Sohvi. 16. päivä Essi. Ester. Esteri. Ja 17. päivä Maika. Maisa. Rebekka. Ja 12. päivä on Snellmanin päivä, suomalaisuuden päivä. Silloin on liputuspäivä. Ja sitten vielä 17. päivä on taas liputuspäivä, joka on kaatuneiden muistopäivä. Joo. Tässä tämä video nyt taas oli. Ja halutaan vielä tiedottaa, että meillä on Instagram, joka löytyy samaa nimellä, joka on kuin meidän YouTube-kanavakin. Eli mutta siinä ei ole mitään väliä. Ja joo. No. Ja painakaa ihmeessä peukkua, jos tykkäätte, ja tilatkaa kanava ja kiinnostaa. Moikka! Tää on mun kesän eka jätski, jos tätä nyt kesän voi sanoa. Niin. No niin. Tää on. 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 Tää on